Morjesta täältä Riihimäeltä ja siellä on sitten meidän osasto, niin siellä kun on nämä altaat. Siellä löytyy sitten Veikkausturen teltta ja siellä on 104 kalastustarviketta, että kaikkea löytyy. Niin kuin näkyy, niin kaikkea vehestä on ja kaikuluottamat, keulamoottorit, sähkömoottorit, vapaa-osastoja ja settejä on yllin kylli. Sitä kasattaa minkälaisen setin vaan haluaa, niin onnistuu kyllä. Siellä on esimerkiksi sitten uusia spintupeja flässejä, tuommoisia sinihoppeita, sitten tuommoisia oranssikultaisia. Ja jikiseinä mennään tosiaan kokonaan tämän yhdeltä ympäri tästä metritolokulla. Tolokulla, että sitä voisi vaikka muille jakkoja. Ja tosiaan siellä on tarjouskoreja erilaisia viehetä, jikejä. Kaikenlaista keloja löytyy. Kaikki perhosidontatarvikkeita. Heittoperhe, spintupeja, rakennussarjoja ja näin pois päin. Mutta huomenna sitten niin 11 aikaa niin aloitellaan ja tuolla on sitten, siellähän on se perhonheittokoulu ja Olli on, Ojaama Olli on siellä sitten vetäilemässä perhonheittokoulua ja näin nikkästi. Ja huomenna Olli tullut kanssa sitten remmin mukka. Ja hei, tässä tämän kummasempia tässä, niin vielä viimeiset sillakset, tuossa on koko päivä kassaltu, laitettu tavaroita osastolla järjestykseen ja näin nikkästi. Että ei tässä mitään, siellä muuten kävellään Peter Lahti tuolla ja näin nikkästi. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.